terve taas. Terve taas. Kuule, mitäs arvelet, mihin sun rokkuskuttavuutesi oikein perustuu? Oletko sitä mieltä, että sitä kyllä vielä löytyy? Huhho. Niin. En minä oikein tiedä. No mä luulen, että se perustuu siihen, että sun tukkasana sekasin. Ja se aina tähtää siihen, että se olisi tarpeeksi sekasin, mutta nyt musta tuntuu, että onko se taas vähän liian laitettu vai? No tätähän mua vähän huolestuttaa, että menee ihan kaikki uskottavuus. Mut mitä sä muuten oot mieltä omasta uskottavuudestasi? No mä oon sitä mieltä, että kun tässä ikää tulee, niin kuule rokkuskottavuus sen kuvaan lisääntyy, koska nythän mä tiedän aika paljon asioita. Kun mä nuorena osasin vain kuulla Mozartin Einiklainen Nachtmusiikkia, niin nyt kuule osaan ihan kuunnella Viikatetta, Kotiteollisuutta ja Red Dramaa ja kuule ihan The Crashkin on Piece of Cake. Ihan mahtavaa. Siis sulla on nyt sellaista valuuttaa taskussa, että sillä pääsee ihan mihin vaan. Ai uskot näin? No mä uskon. Sustahan voisi tulla vaikka bändäri. Onhan ne rock-ukotkin nykyään jo niin vanhoja. No kyllä mä luulen, että tässä on sentään säännössä juttu, että kyllä halutaan, että bänderit edelleenkin on nuoria. Ehkä. Mutta ehkä me ei puhuta nyt bändereistä, vaan puhutaan tästä rock-uskottavuudesta. Nimittäin rock-uskottavuus on asia, missä tapellaan todella verissä päin kentällä rock-skenellä, jos sanotaan hienommin. Ja näinhän se sitten on, että kun siellä oikein kauan killuu siellä rock-taivaalla, niin sitten yhtäkkiä aletaan ihmetellä, että mitäs tämä äijä täällä vielä tekee. Eihän se enää ollenkaan rock. A.P. Sarjanto, sä tulit 5 vuotta sitten musiikkimarkkinoille tällaisella CD-llä kuin Kova maa. Eli sä ihan yhtäkkiä vaan olit tehnyt tämmöisen koko CD-llisen musiikkia ja sait sen vielä Emillä menee läpi. No näin se tapahtui, että itse asiassa sain tuuman tiskatessani yhtenä päivänä, että voisin ruveta säveltämään runoja, joita olen kirjoittanut. Ja aika äkkiä se sitten siitä rupesi purkautuun se juttu ja siitä se vaan sitten lähti. Minkälainen tunne sulla oli siitä tai odotus, että nyt sä tuut niinku rock-skenelle oikein vimmatusti? No ei mulla kyllä semmoista tunnetta ollut, että mä olisin mitenkään räjäyttänyt taivaat missään skenessä. Että peukut mä nostin pystyyn ja oli vahva tunne omista lauluista, että ne on omaperäisiä ja että niillä on jotakin merkitystä ehkä jollekin joukolle ihmisiä. Sä sait hyvää vastaanottoa niin kuin piireissä, että tunnustusta muusikoilta ja niin edelleen. Mutta mitä sä sitten sanot siitä, jos mä esimerkiksi sanon nyt näin, että nyt vasta mä kuulin, kuka on A.P. Sarjanto? No niinhän se meni, että kun lähdetään miettimään tuommoisia julkisuuden mekanismeja, niin ehkä 35-vuotias ensilevyttäjä ei sitten kuitenkaan niin kuin saanut niin paljon julkisuutta, että se olisi huomattu laajemmalti. Mutta kyllähän Iltalehti esimerkiksi kutsui sut haastatteluun Helsinkiin. Kyllä kutsui, joo. Ja mä muistan, mä ajattelin, että jukolauta, tästä se alkaa. Ja kampasin naamani ja pistin oikein pikkutakin päälle. Ja sitten otettiin puiston penkillä valokuva, missä mä olin naama harmaana mustissa vaatteissa kesäpäivänä mustan kitaran kanssa ja mä muistan vielä sen, kun mä odotin sitä. Mä olin puhunut nimittäin varmaan tunnin sille kaverille ja siellä oli semmoinen korttipakan kokoinen juttu, missä mä näytin hautausurakoitsijalta ja sit siinä oli otsikkona Trukkikuski teki ensilevyn. Ja mä ajattelin, että en minä ainakaan lukisi juttua. Ja vielä sitten olin siitä niin pirun katkera, kun seuraavalla aukeamalla oli aukeama juttu jostakin sinänsä nätistä tytöstä, mutta ideana oli kuitenkin se, että hän mietti, aikoi ryhtyä laulajaksi. Ja siitä oli revitetty sitten aukeaman verran juttua, niin kyllä mä olin katkera poika. Sun olisi pitänyt ottaa tämmöinen Robbie Williams-tyyppinen tämmöinen paha poika homma, niin ehkä se olisi sitten mennyt paremmin. Tässä ajattelin, kun ajelin tänne, niin muistuin Bob Dylan silloin aikoinaan, niin keksi itselleen lapsuuden, että kun se oli ollut Minnesotassa keskiluokkaisessa perheessä, niin hän kertoi kauheita tarinoita siitä, kuinka hän oli kadun kulmissa 5-vuotiaana steppailu jonkun mustan bluesmuusikon kanssa. Et en tiedä, ehkä sitä olisi pitänyt kehittää joku vähän raflaavampi. Hämeenlinnassa on paha tämmöistä keksiä. Sanon muuta. No mut kuitenkin. Nämä oli hyviä biisejä ja piirit tunsi, mutta mitään ei oikein tapahtunut. Paitsi sitten, kun tosiaan, niin täällä on yksi tämmöinen mielenkiintoinen kappale, jonka nimi on tosiaan Kova maa, kuten tämä koko levy. Niin yllättäen tällainen herra, tai siis sanotaan yhtye, kun Trio Niskalaukaus kiinnostui tästä kappaleesta. Ja itse asiassa me voitaisiin kuunnella tätä Niskalaukaus
sekoitusta tässä nyt ensin vähän. Okei. Okay. Kuullaanko? Sä ajattelit tosiaan, että sä olit itse tämän silloin 98 tehnyt ja ei sitä kukkaa tiennyt mitään ja sitten tulee niskalaukaus ja vetää tämän tällä lailla tuubaan, niin sittenhän siitä tulee hitti, kun se on niin rokki. No mä kirjaimellisesti itkin onnesta, kun mä kuulin tämän biisin. Mulla ei ollut mitään odotuksia. Mulla oli joku hämärä semmoinen aavistus, että tämä niskalaukaus on jotain örinä helvetaa, missä todella yristään hirveästi, että se tukat on oikein. Lentää näin. Ja sitten kun mä kuulin tän ja Timo noin kauniisti sen laulo, niin mä olin valtavan onnellinen siitä. Se oli liikuttavaa suorastaan. Mm-hmm. Ja se oli jännä sitten, kun menin Timo ensimmäistä kertaa tapaan Valkeakoskelle keikalle ja seisoin siellä yleisöjoukossa, kun 300 ihmistä lauloi mukana biisiä. Niin mä ajattelin, että musiikki on aika okei. Okay. Ja sain siitä oikeastaan sitten sen sysäyksen tehdä ton toisen levyn. Tosiaan, sulta on ihan nyt tullut uusi levy. En palvele enää huonoa isäntää on tämän levyn nimi. Ja tämähän tässä on levyyhtiökin muuttunut ja kaikkea tällaista kuvioa. Joo, kyllä. Matkan varrella. Mutta tämä ei ole enää niin rockia kuin tämä ehkä. Tämä on enemmän sellaista folk-hommaa. Ehkä se on mietiskelevämpi, että jos toi on semmoinen kiven alta kömpimislevy, niin tuossa jo ollaan pulskia ja onnellisia ja mietitään elämän isoja asioita. Mitä tästä seuraa ikään kuin? Ei enää yritetä yhtään olla rokuskottavia. Ei kyllä yhtään. Ei yhtään. Ei tippaakaan. Me ei nyt kuitenkaan soiteta täältä uusimmalta, vaan musta on hauska kuulla nyt se sun oma versio, vaikka näin kauniisti luovutit sen niskalaukaukselle sen sun täysin oman kappaleen, niin nyt me itse asiassa kuunnellaan levyraati mielessä tämä AP Sarjannon Kova Maa-levy. Ja meillä on täällä hyvin mielenkiintoinen levyraatiporukka arvioimassa tätä kappaletta, että kuunnellaan. Yli metsän, pellon, kirkon kellot, ne kumeana kaikaa sunnuntain. Mustissaan on pappi ja suku, mutta joku sitä haudalta puuttui kai. Vanhempi veli meni ranka mettään, eikä se joutanut saattelemaan. Isä oli toiselle antanut talon, mutta toiselle jäi vaan kova maa. Kylmä ja kova maa, mun kotimaa, isieni maa. Karu kansa ja kova maa, mun oma maa, kuunnelkaa kun se laulaa. Kun arkussa vainaa vanhalla kirkolla siunaillaan. Pitkin mäkeä on saatto väkeä ja ämmien joukossa kuiskaillaan. Tuli ranka kuormalla mustalla ruunalla ruumis huoneen risteykseen. Nähny ei ketään, kääntyi mettään eikä se katsonut taakseen. Kylmä ja kova maa, mun kotimaa, isieni maa. Ja kova maa, mun oma maa, kuunnelkaa kun se laulaa. No niin, arvoisa levyraati. Eli nyt näytätte sormilla ne pisteet, 0-10 on pykälät. Eli kaikki laittaa yhtä aikaa kädet, ettei kukaan rupea pelailemaan. Eli mitäs pisteitä irtoaa? 9. 9. 10. 7. 8. Selvä.
Nyt vähän perusteluja. Miten Samuli Knuuti, rock-kriitikko, perustelit tämän pistemäärän? Niin, se oli mun mielestä hieno kappale, jossa tällaisia vanhoja kansanlaulun teemoja ja kansanmusiikin sävelkulkuja yhdistettiin tällaiseen modernimpaan rock-sensibiliteettiin. Ja sinänsähän tämä jatkaa tällaista suomalaista traditiota elämän kovuudesta, mutta tässä pikemminkin oltiin ylpeitä siitä, että elämä on kovaa ja eletään julmassa maassa, eikä surkuteltu sitä niin kuin usein tapana on. Selvä, se oli pätevästi sanottu. Miten sanotko säkin samanlaisia rock-sensibiliteettilauseita, Jarkko? Tämä on siis sekä tekstillisesti että mun mielestä tommoselta arkaiselta musiikki-ilmaisultaan yhtäaikaisesti epämuodikas, mutta kaikessa siinä jotenkin kirkkaudessaan ja näkemyksessään verraton. Ja poikkeuksellinen laulu kuitenkin oli silloin, kun tämä on julkaistu ja on sitä edelleen. Eli verraton oli sun analyysi. Kyllä, kyllä, näin on. Niin. Mites Pekka Kuusisto arvelit? Joo, kappale on hyvä. Mun mielestä teksti ja sävellys on molemmat hyviä. Mulla on pikkusen tää sovitus kautta tuotanto sillä tavalla ei ärsyttänyt, mutta jäi vaivaamaan. Että siinä tavallaan sanotaan hirveän painokkaita asioita, varsinkin kertosäkeen teksti on niinku aika suurta ajatusta ja se menee tavallaan vähän niinku vaivattoman tuntuisesti. Tiedätkö, mitä mä tarkoitan? Mä en tiedä, onko se ihan puhdas niin kuin tempo-asia, että se tuntuisi paremmalta se kappale mulle, jos se olisi vähän hitaampi. Tietysti aina kun käytetään viuluja, niin mä oon kauhean iloinen ja ylpeä siitä, mutta jotenkin siinäkin oli vähän semmoinen fiilis, että se arrisovitus olisi niin kuin säkeistöissä varsinkin voinut vaihdella enemmän. Mutta paljon sun pisteet nyt olikaan siis? 7 ne oli. Joo. Sen kyllä hyvin ymmärtää, että Timo Rautiainen on tämän halunnut versioida, koska tämä on tosiaankin semmoinen kappale, josta varmaan soittajalle ja laulajalle, kenelle tahansa tulee semmoinen olo, että tuo olisi mahtava vetää omillakin keikoilla. No, miten sä Jure-Mari Ranta, olit sä samaa mieltä temposta? Että joo, tietysti kuulin tuon Timo Rautiaisen version, joka oli muistaakseni vähän hitaampi ja huomaa just sen, että niinku sit laulajan tulkinnasta mä luulen, että se hitaampi tempo antoi niinku enemmän tilaa sille ja voimaa sitten sille myöskin. Itse tuosta biisistä niin sit tuli valtava hyvä fiilis Lapin poika kun on, niin mä oon viime musiikkia tykännyt ja tuossa on paljon sellaisia samanlaisia elementtejä kuin Vimmellä on ja niin nimenomaan, että jos tuossa olisi saamen kieli niin laulukielenä, niin se olisi niin kuin erittäin lähellä niin kuin Vimmen tuotantoa. Ja niin mulle tuli siitä heti hyvä fiilis, just nimenomaan sen takia, että siinä on niin kuin löydetty samanlaisia elementtejä. Selvä, eli tämmöisiä terveisiä nyt AP Sarjanolle sitten. Tästä levyraalilta tuli ihan kiinnostavia viestejä, että tempo on vähän matalammaksi, vaikka saameksi voisi ruveta laulamaan. Tämmöisiä pieniä muutoksia. No. Joo. Mutta miten sitten, jos jatketaan nyt tästä rock-uskottavuusteemaa, kun meillä on tämmöinen aihe tänään, niin miten sä arvelet, Jure-Mari Ranta, kun hän puhui AP Sarjanolle sitä, että kun hän oli tämä trukkikuski-homma, että hän ei sen takia päässyt läpi, 35-vuotias trukkikuski. No en mä usko, että on trukkikuski-homma. Et jos mä nyt väärin muistan, niin onks Idols-finaalissa on tällä hetkellä 2 trukkikuskia. Et se onkin ihan niinku se on nyt tuntuu olevan sitten trendikästä, että AP varmaan oli vaan nyt esityöntekijä tästä trukkikuski-hommasta. Mutta jos sitten siirrytään nyt AP:stä sinuun, Joreen. Eli sulla on aika pitkä rock-ura takana se jo, ja se on sillä lailla alkanut vähän eri tavalla, että se oli alun perin Slippi Sleepersin roudari. Sitten kävikin sillä lailla, että Albert Järvinen pyysi sut mukaan. Joo, itse asiassa mä tein eka levyä vuonna 1981, että sellaisen ska-aikana. Ja aloin soittamaan silloin, kun ensin rakentelin noista hakaneuloista itselleni punk-uskottavaa farkkutakkia. Ja se oli silloin, kun Sex Pistols tuli rantautui Suomeen levyillään. Se onkin ollut mun mielestä mahtavaa se, että niin kuin Albert Järviselle mä oon aina ollut kiitollinen siitä, että se nosti mut niin kuin ammattialustalle ja vuonna 1987 ja sillä tiellä mä olen edelleen. Niin tosiaan Albert Järvis-vaiheiden jälkeen sitten on ollut kitaras Slingersseja ja sitten tosiaan Leningrad Cowboysien kanssa sä oot pitkin maailmaa reissannut kans kovasti. Joo, kyllä. Mut sitten tapahtuikin jotakin merkillistä sun urallasi, että sä aloitit soolouran. Joo, no se oli sellainen
aika moni kulma mun laulamisessa sille, että mä mietin, että mä oon kokenut yhden rock-unelman jo ja mä ajattelin, että lopetanko mä, kun Slingers päätettiin, että se lopetetaan niin kauan, kun ollaan vielä hyviä ystäviä ja onnistuttiin siinä. Ja sitten kuitenkin mun ystävät houkuttelee mua, että kokeile suomen kielellä ja tee soolona. Mä sain hyvän tuen mun bändiltä ja alettiin tekemään pikkuhiljaa työtä ja nimenomaan keikkojen kautta. Joo. Löysin itseni sooloartistina ja sitä kautta ollaan menty nyt niin. Tää 2000. Eli tässä nyt on sitten sooloelämää 3 levyn verran näin. Ja se on aika lailla erilaista, että tässä ei enää sitä rock-hommaa ole sillä tavalla, mitä oli aikoinaan sitten. Niin. Varmaan sun imakos on muuttunut täydellisesti. Joo, siinä jos miettii sitä nuorta kaveria 70-luvun lopussa, joka sitä hakaneuloja laitteli takkiinsa, niin on se totta kai muuttunut, mutta on tullut ikääkin tässä matkan varrella. Että... No, mitä sä sitten ajattelet sitä, että noin niin kuin ukkoporukassa tai äijämeiningissä, niin varmaan sun rock-uskottavuudelle on tapahtunut jotakin, kun yhtäkkiä sitten Maestron konsertin jälkeen sitten naiset laittaa fanipostia sulle, ihana Jore, sä oot ihana. Että no, jotakin on sinne, tapahtunut. Kyllä sinne miehetkin rohkeasti laittaa välillä postia. Että mä luulen, että naiset on paljon helpommin kirjoittaa yleensäkin fanipostia. Ja naiset on yleensäkin aktiivisempia siinä suhteessa. Mä uskon, että levyjen ostajistakin suurin osa on naisia. Niin. Mä luulen, että se johtuu siitä. No, täällä on paikalla Samuli Knuuti, joka ei ole kyllä kirjoittanut sulle fanipostia. Et mun täytyy nyt ihan sanoa suoraan se tosiasia, että Samuli on kirjoittanut susta aika ikävästi. Ja varmaan sä itsekin tiedät sen. Joo, että, kyllä mä selailen. Eli tää Värit-levy nimenomaan, niin siitä sä oot kirjoittanut muun muassa sillä tavalla, että se aiheuttaa sinussa vilun väreitä, puistatuksia ja kylmää hikeä ja lopulta täytyy vatsahapot menee niin kuin nielun kautta alas. Sillä on rapula nyt, että on varmaan. Niin tosiaan Samuli, sä oot ollut ilmeisesti rumpan juhlissa, koska rumpahan tässä täytti 20 vuotta. Joo, kyllä, eilen. Torstaina oli tämmöiset juhlat. Eli onko sulla nyt sitten puistatuksia ja vilun väreitä sitten itselläsi? Ei tällä hetkellä, että ihan hyvä olo on. Niin. Eli mitä sä niin ajattelit silloin, kun sä kirjoitit, tai oikeastaan kun sä kuuntelit tosiaan Joren levyä, niin vedit sä yhtään överiksi vai oot sä sitä mieltä todellakin, että hän on niin kuin banaaliuden nimikko pyhimys Suomessa? Niin, tuosta arvostelusta sen verran, että sehän on kohtuuton ja asiaton. Ja jos mulla olisi yhtään enempää arvostelukykyä, niin mä pyytäisin sitä Jorelta anteeksi. Mutta toi on osa tavallaan sitä laajempaa kuvaa, mitä mä näen rock-kirjoittamisen, koska kun kirjoittaa rockmusiikista rock-lehteen, niin mä pyrin siihen, että se kirjoittaminen myös olisi rock'n'rollia tavallaan, että kirjoittaa toisinaan sitten sillä täydellä emotionaalisella voimalla, eikä sitten yrittäkään verhota sitä omaa mielipidettään tai omia antipatioitaan mihinkään tällaiseen näennäisen objektiiviseen sanastoon. Ja kyllähän mä ymmärrän sen, että ei varmasti Joresta ole mukavaa tuollaista lukea, mutta se on vaan muusikon jalon ammatin varjopuolia, että sitten kun saavuttaa suosiota ja kappaleet soi radiossa, niin joutuu silloin niin kuin minun kaltaisten ihmisten kanssa tekemiseen toisenaan. No miten sä otat tänne, onko vaikeaa tulla toimeen tämmöistä? Ei, siis mun mielestä kritiikki on tosi tärkeää ja sitä pitää meidän kaikkien, ketkä tässä alalla on tekemissä, niin kestää. Mä luulen, että klassisella puolella on aikana ollut aika rankkojakin esimerkkejä siitä, että monet muusikot, pianistit on jotkut kärsinyt kritiikistä tosi paljon, että jos mä reagoin siihen, mitä Samuli sanoi, niin mähän alkaisin yhtäkkiä korjaamaan sitä mun tekemistä, eli mä en enää säveltäisi samalla lailla, mä muuttaisin kokonaan mun tyyli ja mä alkaisin miettimään, minkälaista musiikkia mä alkaisin tekemään. Ne on tärkeä nähdä noita asioita, mutta kuitenkin pitää sitten käydä itsensä kanssa läpi se, että mitä haluaa tehdä. Onko mä itse oikeassa ja onko mä sillä tiellä, mitä mä haluan kulkea. Niin pari vuotta sitten Samuli, sä kirjoitit tuosta Anssi Kelastakin sillä aika tanakasti, että nyt tässä uusimmassa rumpassa on oikein siteerattu. Tosi mukavaa, kun olet paikalla.
Niin, että sä oot ihan hauskasti kirjoittanut, että sua huolestuttaa se, että sä et enää voi rauhassa kopeloida tomaattia lähimarketissa ilman, että Nummelan oma poika saastuttaa sun kulutusjuhlaasi. Mutta siitä oli sellainen hauska seuraus kuitenkin, että sä sitten menit yhdessä Anssi Kelan kanssa ajelemaan vähän mikroautoilla. Ja teillä oli ihan kivaa keskenään siellä ilmeisesti. Että siis tämänkinlaista voi tapahtua. Ja Anssi Kelakin täällä kertoo, että hän vähän kyselee vaan sulta, että minkä takia sä Samuli otat niin vakavasti tämän elämän. Että miksi et sä vois käyttää enemmän energiaa johonkin muuhun kuin tähän kirjoittamispuoleen? Mitä sä arvelet, että minkä takia sulla on niin paljon sitä energiaa sitten, kun sä haluat raivokkaasti hyökätä vääriä asioita kohtaan rockmusiikissa? No mä luulisin, että nämä samat tunteet on olemassa kaikissa ihmisissä, jotka niin kuin harrastaa intohimoisesti jotain asiaa. Ja mä harrastan intohimoisesti popmusiikkia, kuten myös suuri osa popkriitikoista tekee. Ja silloin kirjoittaessa, kun vielä ottaa huomioon sen, minne kirjoittaa, se mun mielestä on silloin virkistävää sekä omalta että lukijan kannalta, että kirjoittaa emotionaalisesti täydellä voimalla toisinaan. Mut nyt tässä on kaksi äänetöntä yhtiömiestä ollut paikalla, Jarkko Martikainen ja Pekka Kuusisto. Niin, mites, kysytään vaikka Pekka sulta ensiksi, että miten sä itse ajattelet, kun sähän aika paljon seuraat sitten paitsi klassista musiikkia, myös ihan rockia ja jatsia ja koko kenttää, että mitä arvelet, että kuinka paljon tämmöiset niin kuin rock-uskottavuudet ja muut määrittelee sitä, että mikä on hyvää musiikkia? Mulla on ainakin ollut semmoinen mielikuva, että rock'n'rollissa on kyse semmoisesta tietynlaisesta niin kuin vapaudesta ja niin kuin villistä mahdollisuudesta tehdä vähän niin kuin mitä vaan. Mutta usein tuntuu siltä, että siellä tavallaan löytyy sit just ne kaikista niin kuin ahtaimmat fuckit, mihin ihmiset ja bändit joutuu. Et hitto soiko, että jos me nyt julkaistaan tämmönen levy, että tässähän on niinku vaikka taustakuoro tuossa yhdessä kappaleessa, nyt meidän fanit varmaan jättää meidät. Se on jotenkin, siinä ollaan sit mun mielestä ehkä ajauduttu semmoiseen vähän surulliseen tilanteeseen. Että niin. Ja se uskottavuus tulee just sieltä, että toi bändi on sellainen, kun me ollaan siis aina ollut samanlainen kuin me ollaan sen haluttu olevan. Se ei muutu, niin se on uskottava meille. Mutta sitten, jos se bändi menee tekemään jotain sellaista musiikkia tai vaihtamaan yhtäkkiä valkoiset vaatteet päälle ja esiintymään poikabändinä, ja kuitenkin niitä pitäisi soittaa metallimusiikkia, niin mä luulen, että fanit kääntää selkänsä. Eli siinä tapahtuu sitten just se, että se ei ole enää uskottava. Mm. Nyt varmaan pitää kyllä Jarkolta kysyä. Sä oot tosiaan 9 levyä ja YUP:n kanssa no aikaiseksi. Ja nyt sun urasi on niin pitkällä, että sä oot päässyt samaan porukkaan Kalevi Ahon kanssa. Eli kyllä. Kalevin kanssa me ollaan. Sä oot niinku yhtenä ehdokkaana teostopalkinnon saajaksi. Niin. Mm, kerta kaikkiaan mahtava juttu. No on. Niin. Sulla on ilmeisesti myöskin hyvin vankat nämä omat fanijoukot. Miten he suhtautuisivat sitten, jos sä muuttaisit ihan kertakaikkisesti omaa tyyliäsi ja rupesit valkoisessa smokissa vaikka heittää jotakin? Kyllähän meille on aika paljon tullut siis meidän yhtiöille kaikenlaista. Sähköposti on sellainen maailma, missä pystyy lähettämään ensimmäisenä päästä putkahtavia puolikypsiä ideoita. Joku voi mutistaa, että minkä takia ei kiroilla enää laulussa niin paljon. Tai sitten samalla tavalla, että saman levyn ilmestyessä joku alkaa mutisemaan siitä, että ei se yhtään sovi tuo sana laulajan suuhun. Joku toinen on sitä mieltä, että hyvin pienet asiat nousee elämään suuremmiksi. Ja tavallaan nimenomaan siis siinä joutuu kyllä törmäyskurssille tuon tuosta sen kanssa, että mitä hän tässä nyt saisi olla tekemässä. Ja kuitenkin jos se lause ajattelee loppuunsa, niin eihän mitään inhottavampaa ole maailmassa kuin se, että jollekulle sanotaan, vaikka minä sinulle, että ne sinun TV-ohjelmas oli silloin joskus aikoinaan hyviä, mutta nyt niiden muoto on ihan täysin väärä. En minä enää näistä pidä. Niin. Huomio vieraita on koko ajan ja kaikenlaista karvanaamaa. Että nyt täytyy tehdä sillä tavalla, niin kuin minä silloin herkkänä aikana, niin kuin silloin kun innostuin näistä keskusteluohjelmista TV:ssä vuonna 1998, niin silloinhan ne hyviä oli. Miksi ne enää ole sellaisia? Niin tavallaan silloinhan, jos sen lause ajattelee loppuun saakka, niin täytyy ymmärtää se, että yleisöä ei voi loputtomiin palvella. Ja jos uskottavuus on tällaisista asioista kiinni, niin silloinhan sen on todellakin annettava kyllä mennä. Niin. Eikö sulla kuitenkin huolestuttavassa määrin rock-uskottavuutta tällä hetkellä? En mä usko, sä olet aika rock-uskottava. No joo. Siis tää on kyllä hyvin vaikea mun määritellä sitä, että kuka nyt on rock-uskottava tai ei. Mutta mä epäilen niin, että jos joku tekee musiikkia
kuitenkin vilpittömistä pyyteistä, oli se sitten Kalevi Aho tai meidän yhtyeemme tai kuka tahansa, siis Marion Rung, niin itsehän sen periaatteessa määrittää. Et tietyllä tavalla kyllähän sitä voi katsoa peiliin ja miettiä, että onko se tämän asian kanssa ihan tosissaan. Ehkä sit voisi ottaa sen rock pois. Mun mielestä uskottavuus on ehkä just se, että mitä tahansa ihminen tekee, teet sä sitä niin kuin sydämellä. Niin mun mielestä se on sitä uskottavaa. Nimenomaan. Koska silloin siinä ei ole mitään keinotekosta, siinä ei ole mitään sellaista niin kuin läpinäkyvää juttua, että vaan silloin sä seisot niiden tekojen takana. Niin tässä onkin mielenkiintoista just tämä sana rock-uskottavuus, niin. Koska se ei olekaan uskottavuuskysymys, vaan se onkin se rock-uskottavuuskysymys. Mut haluaisin vähän kyseenalaistaa koko tämän niin kuin rock-uskottava termin, koska mun mielestä se edustaa vähän niin kuin taantumuksen voimia, koska se niin kuin viittaa siihen, että pitää asiat tehdä tavallaan sillä tavalla, kun ne on tehty aikaisemminkin. Eli just se, että pitää soittaa ja pukeutua tietyllä tavalla, koska ne poikkeamat siitä normista sitten ehkä niin kuin mielletään, että lähdetään pois sieltä rockin kentältä. Mutta toisaalta niin kuin rockia edes ei olisi syntynytkään, jos olisi alun perin tällä tavalla toimittu. Et siis rockin maailmahan on paradokseja täynnä. Ajattelee esimerkiksi tätä amerikkalaista sokeeraamaan pyrkivää Marilyn Mansonia, joka niin kuin, on yleensä haastatteluissa viestittänyt, että hänen musiikkinsa viesti on se, että kuuntelijoilleen, että olkaa oma itsenne, että uhmatkaa niin kuin näitä normeja, mitä yhteiskunta asettaa teidän niin kuin käyttäytymisellenne ja ulkonäöllenne ja muuta. Ja sitten fanit kuitenkin käyttää tätä vapautta pukeutumalla täsmälleen niin kuin Marilyn Manson. Että koko niin kuin rock-kulttuuri on tavallaan tietynlainen parodia yksilöllisyydestä. Muistan tuosta, toi Totenhosenin laulaja Kampio, niin kuulin Düsseldorfissa asuu, niin se ajeli tosi pitkään vielä ollessaan multimiljonääri Saksan markoissa, niin se ajeli sellaisella vanhalla pizzataksilla, jossa oli pizzataksin maalaukset kyljessä. Ja mä luulen, että sillä autot olisi kuitenkin oli kalleen mersu, mitä lähtee, mutta just se joutui ajelemaan siellä kaupungissa sen, että ei tuo on Kampio, että hyvä meininki, tuo on rockia, jätkä kiroo siellä, ihan paskat stereot, ei kuule mihkään, mutta tämä on vaan niin kuin pidettävä niin kuin tämä linja loppuun asti. Että onko se sitten rokuskottava? Niin, se on vähän surullista tavallaan, jos se on pakko. Se on nopea johdatus rokuskottavuuteen, vaikka kun lukee tämän uuden rumpasta kertovan kirjan. Tässä on tosiaan 20 vuotta rumpan elämää laitettu kirjoja. Tämä todella äijää tulee ja menee ja hirveästi lätretään viinan kanssa, täytyy sanoa. Se oli hyvä mainos. Mutta siis, niin, mutta se, siinä just ollaan sen kanssa kavereita ja kenen kanssa milloinkin ollaan kavereita. Aika paljon tässä on tämän tyyppistä juttuja. Ja aika hauska juttu sinänsä on se, kun siellä kerrotaan muun muassa siitä, mihin sinäkin Samuli vähän liityt, Ricky Sorsa-juttu. Eli aluksi Ricky Sorsaa pidettiin tosi pimeänä siellä, mutta sitten kun Ricky Sorsa ja hänen levyyhtiönsä otti yhteyttä ja Ricky halusi tavata sitten Miettisen, tämän päätoimittajan, niin sitten Miettinen tuli siihen tuoksi, että Rickihän on todellinen maailmanmies, että hän on kertakaikkiaan hyvä tyyppi. Ja sitten rumpassa oli kyllä yllättäen isot jutut Ricky Sorsasta. Mutta sen jälkeen tapahtui vielä seuraava käänne sitten, että sinähän sitten haukuit Ricky Sorsan todella tyyppisesti. Mä en sinänsä näe mitään ristiriitaa siinä, että äärimmäisen mukavat miehet voi tehdä huonoa musiikkia. Joo, mutta sä tosiaan vertasit Ricky Sorsan musiikkia homehtuneeseen ranskan leipään. Koska rock'n'roll on ilmaisumuotona ylitselyövä, vähän kohtuuton ja niin kuin tarpeettoman jyrkkä, niin mun mielestä se on tylsää, että rockjournalisminkin aina pitäisi sitten olla kohteliasta. Ja että sen pitäisi olla samalla tavalla korrektia, kun kirjoitettaisiin jostain oikeista uutisaiheista. Joten mäkin olen rumbaan tehnyt varmasti 500 levyarvostelua, jossa niin kuin löytyy näitä murska-arvosteluja, mutta sitten löytyy myös niin kuin vastaavalla tavalla, jossa niin kuin hehkutetaan. Samuel oli kyllä valtavan hyvät perustelut tuosta, mitä mä en ole ymmärtänyt ajatellakaan, että tavallaan se yrittää se muotokieli olla samanlaista kuin se musiikkikin, josta kirjoitetaan. Sehän on hyvin perusteltu. Mutta siis on sellainen sudenkuoppa tietysti olemassa kuitenkin, että ne ihmiset, jotka lukee noita lehtiä, varsinkin nuorempi väki, niin aika vähän sitä osaa ilmeisesti kuitenkaan suhteuttaa siihen, että ihmiset sillä vain kirjoittavat.
Mutta onko tässä rockuskottavuudessa kuitenkin tämmöisiäkin vaaroja sitten, että on semmoinen monoliittinen käsitys siitä, että mikä on rockuskottavaa, niin kun sä Jarkko vaan puhuit mulle tällaista tapauksesta, että joku sun kaverisi, niin. Kaveri kertoi siitä, kun sitten olisi kirjoittanut yhden ei-kaverin levystä, niin. Eikä sitten uskaltanutkaan, kun ajattelee, että niin tulee. Niin. Totta kai nimenomaan. On. Siis, tää on aina olemassa se vaara, että näin onnettoman pieni maa ja niin vähän kirjoittajia ja niin vähän soittajiakin loppujen lopuksi, kun ihmiset tuntevat toisensa, niin välillähän tullaan tämmöisiin tilanteisiin, että voisin kirjoittaa, mutta oikeastaan kun tarkemmin ajattelen, mitä minä tästä voisin kirjoittaa, niin ehkä onkin parempi, etten kirjoita. Ja tavallaan tässä siis on sehän selviö, että ihmisiähän me olemme. Ja itse en ole koskaan nyrkkiä heiluttanut, vaikka olisi tullut kurjempikin arvio vastaan. Mutta kun näitä tarinoita kuulee, niin toisaalta eihän kriitikonkaan osaa aina niin kadehdittava ole. Koska siis kuitenkin siis musiikin teossahan pitäisi pystyä olemaan rehellinen. Mutta sitten vastaavasti myös kaikkien lähellä olevien toimijoiden pitäisi myös pystyä olemaan rehellinen. Ja jos siinä jonkinlainen holtti säilytetään, että se ei täysin karkaa käsistä, niin silloinhan se on kaikille rakas aihe, temmelyskenttä. Ja jollain tavalla ihmiset tulee toisessa kanssa toimeen. Mutta jos selkäsaunuja alkaa saamaan, niin kyllä mä ymmärrän, että silloin tietysti se voi hieman alkaa hillitsemään niitä kirjoitushaluja tai ylipäänsä mitään julkilausumien antamisen haluja. Selvä. Nyt katsotaan muuten, miten siviilirohkeita te olette. Nimittäin Raisa tulee tänne kohti ja sitten me tehdään teille semmoinen pieni tehtävä. No niin. No niin, mut on tosiaan valtuutettu tähän tehtävään tuoda tällainen skenetaulu tänne. Eli vaikka te kuinka vastustasitte, niin nyt tässä on tehtävänä niin, että tämä menisi liian teoreettiseksi. Niin teidän tehtävä olisi poimia täältä ehdottomasti suomalaisia rock-uskottavia henkilöitä. Ja sijoitella niitä tänne. Tehdään nyt tämmönen niinku rock-uskottava taulu. Eli korkeiden ne, jotka on uskottavimpia. Joo. Sä voit vaikka antaa mulle nimen. Lindholmin Dave, pannaan se tonne ihan ylä. Kuningas. Rock-kukko. Eikö se näin? Totta kai. Kiireetti Nurmio-taulu. Nurmio sieltä lähtee. Kato, pannaan Dave vieren, niin on kivaa sitten. Sinne voi laittaa baariin. Eli tää on näin helppo loppu. Kyllä se Pellekin täytyy saada. Tosta pannaan Timo poika sinne. Keskeltä otsaa. Joo. Eli siis näin paljon löytyy rockuskottavuutta, no, että sitä on. Ette kai te ole valinnut nämä kuvat silleen, että nämä on kaikki. Niin on. Ette ole tainnut itse. No kyllä, Hectorikin kuuluu. Hän kuuluu ehdottomasti myös. Kake on muuten tänne myös, että kyllähän röyhkä pitää laittaa. No niin, röyhkä sinne. Älkää niin nopeasti, eihän täällä kukaan pysy perässä. Katsotaan, no, ketä siellä on. Sitten sielunveljet. Röyhkä. Tietenkin. Sielunveljet. Totta kai. Mihin kohtaa? Ihan mihin vaan. Ihan mihin vaan. Se ei häviä sitä, vaikka se olisi täällä alanurkassa. Ei häviä siitä. Just joo, että se voi olla tuolla. Ne on niin uskottavia, että ne kyllä kestää sen. Joo. Mitäs sit tuli? Mä en pysynyt perässä. Kyllä loppupelissä täytyy laittaa froikkaritkin. Ei voi froikkarit on tässä. Kuka tää on? Elton John. John Lennon. Kato, mä katson lasit päässä. Paha virhe, jos olisi Elton John. Mitä minä Samuli tänne laittaa? Eli kuka? Hyvä ihminen on Samuli. Samuli Putrotsen, kafee katso. Ei kaikki voi tietää näitä noin hyvin kuin te. Pitäisikö laittaa vielä tuo Yrjänäisyydenkin klaanista sinne? Pistetään nyt sekin. Eli kuka? CMX-yläinen. AB Yrjänä ja CMX. Näin on. Sitten tuota niin. Tää on siellä on vielä muutamia jäljellä. Rajatapaukset jää siihen. Mitäs täällä on vielä? Elikkä täällä on nyt, jos mä sanoin se rajatapaus nyt sitten ehdottomasti vai? Kyllä siinä on vielä hito hienoja vanhoja biisejä. Mitä mieltä tuotte Juisista? Se vähän tietysti sillä tavalla. Joo. Niin. Sanokaa, mitä mieltä tuotte Juisista? Kyllä se on vetänyt todella suuria panomiehen, se pitää olla. Pystytäänkö tuonne alanurkkaan? Siinä on Suomen paras bassa. Mä kyllä liputan myös Teemu Brunilan puolesta, koska... koska eli The Clash ja Teemu Brunila. Niin, Crash. Teemu ei ehkä... Mut poistetaan. Clash on todella rokuskottava väri. Meni väärin. Sitten. Sinne on vielä muutama onneton jäänyt. Kyllä se... Kyllä Tommy Lindgren, Don Johnson Big Bandista... Heittekö tää Apulannankin rannalle nyt sitten? Don Johnson pääsee kartalle. Se on tässä niin. Kyllähän meidän kai Apulanta ja Eputkin on pakko tulla. Onko Apulanta näin alhaalla nyt? Sen rokuskottavuus on kyllä. Kyllä ne kuuluu ehdottomasti. Siis kyllä. Nyt epäilitte näin paljon. Mielestäni niin kenestä tahansa, niin kuin, jos puhutaan, niin on, pitää niin kuin, miettiä miesten koko uraa. Apulanta. Ei voi miettiä, että mitäs Juiselle tänään kuuluu. Niin. Sitten kysyy varmaan henkilökohtainen kysymys. Laitat Samuli Anssi Kelan sinne vai? Kuka täällä on negatiivinen äsken alla? Kyllä, kyllä Anssia mä oon niin kaltoin kohdellut, että laitetaan se tänne.
Anssi Kela pääsi rock-skenelle. Kyllä se on aika laaja skene itse asiassa, ei sitä montaa tippunut ulos. Nee. Mut nää liputettiin ulos. Epu puuttuu vielä taulussa. Laitapa Eppu normaali sinne vielä. No voin pistää. Eppu normaalit pääsi viimeisenä tänne. Se varmaan johtuu siitä, kun 10 vuoteen ei tullut kun näitä kokoelman levyjä. Niin... Siitä rokotetaan. Odotan lasta. Siitä varmaan minkälainen tuotanto. Niin, se rokottuu siitä sitten. Niin. Näin se oletettavasti on. Eli tällä raadilla nyt ainakin. Tällä raadilla näin. Niin. Eli tämmönen kenttä nyt tuli sitten. Haluatko nähdä? Joo, mä haluaisin nähdä, ketä jää ulkopuolelle. Mitä on? Mitäs mä laittaisin sinne tonne, että tämä ohjelma olisi parempi? Mä vaan kiinnostaa. Mitä kinottavaa kuvaa tuolla? Tähän. Ah, 69 Ai jäi ulkopuolelle. Ice. No, ice. Niin. Mä melkein osaan nää. Miltei osaat jo? Onko näin hyvät fledat? Niin, se on tuollainen kuvauksellinen yhtye. Joo, sitten Pelle. Siinä se on kerran. Pelle on siellä. Ei kahta Pelleä. Ei kahta Pelleä tarvitse. Näitä mä en edes taida tuntea. Stratovaarius. Stratovaarius. Järkyttävä. Nehän on tosi korkealla nyt. Stratovaarius. Teidän mielestä. Suuri levysopimus tuli nyt, eikö näin ollut? Joo, kyllä, kyllä. Ei siinä mitään. Kyllähän jos siinäkin, jos mitataan ikään kuin jotain, että kuka hahmo tai yhtye on jonkun ihmisen silmissä uskottava, niin siinähän on onnettoman subjektiivinen, ei voi olla valtava objektiivinen. Kauhean kollektiivisesti. Tässäkin tuli näin monta mielipidettä, heti meni niin, tuonne. Kyllä. Jimmy Pääkallo ja hänen uusi yhtyeensä. Technicolor. Joo, no jostain syystä ei kaivata. Että... Näin on, joo. Ei se... Ei nyt ei vakuuta. Ei rastat riitä. Hei, saat nää muuten, jos sä pistät laikka omalle seinälle. Joo, ehdottomasti. Mennään vessan jääkaapin seinälle kaikki. Vielä viimeisenä niin tää Jonne Aaron ei nyt sit päässyt, vaikka eikö tässä ole voimakkaasti. Mites apokalyptiko? Ei sekään päässyt. Se on tavallaan, apokalyptiko on mulle vähän silleen, mä olin viittä vailla, että se pitäisi laittaa sinne, koska ne on kavereita. Ja ehkä se nyt niin pitäisikin laittaa sinne. Pitää kaverit laittaa sinne. Se on jotenkin, eikö se kuulu? En mä tiedä. Ne on varsinkin nyt viime aikoina tekee niin kauhean semmoista... No joo, enpä sano enää mitään. On se siis hieno yhtiö, mä diggaan tosi paljon. Mä en usko, että ne on semmoisia kavereita enää, mille semmoinen rock-henkisyys on niin tärkeä asia, että saisin turpaani siitä, että en aluksi laittanut tuonne taulun heitä, mutta... Nyt kukaan ei saa teistä ilmeisesti turpaan, kun on pistänyt näin hyvän taulun. Niin. Te hyväksytte tämän suomalaiseksi rock-taivaaksi. No ei ehkä taivaaksi, mutta sanotaan, että kyllä siinä on monta hyvää tekijää innostavaa ja joiden asiaa uskoo. Siis sinänsä kiinnostavaa on se, että nuo harvat, mitä me jätettiin ulkopuolelle, varmaan tuosta sakista on ne, jotka niinku kaikista eniten hampaa tirvessä ja rystyset valkoisina yrittää olla rock-uskottavia. Ja ehkä sen vuoksi ne herättikin meissä. Niin varmaan näin, joo. Hyvä diagnoosi. Eli te näin kostitte. Me ehkä me kostimme, mutta me kostimme aika oudolla tavalla, kun John Lennonkin pääsi suomalaiseen rock-kenttään, niin tämähän oli aika outo kosta suoraan sanottuna. Kuka sen laittoi sinne oikein tälleen jää? Jarret on ihan sinne näkkaat. Oliko se sulla taskussa tai kuva? Mutta se on aika hyvin mun mielestä, koska mä luulen, että kaikkiin noihin on jollain lailla vaikuttanut. John Lennon, kun tuosta mennään tuonne alaspäin. Niin joo, ja nostit sen kuningasasemaan. Se on siellä mun mielestä ihan tärkeällä paikalla, koska mä luulen, että tavalla tai toisella hänen ja Paul McCartneyn tekemä musiikki on vaikuttanut meidän kaikkien tekemiseen välillisesti tai suoraan. Nyt tästä mun mielestä tuli lopuksi semmoinen todella niin kuin lohdullinen viesti siitä, että kun ei yritä mitään, niin onkin yhtäkkiä rock-uskottava. Näin on. Sinäkin. Näin on. Ei saa, pitää ottaa vaan niin kuin understatement. Näin on. Hienosti sanottuna käyttöön. Ja te ollaan kanssa. Ollaan vaan cool sillä lailla. No niin. Terve. Hei.